Eli moikka vaan kaikille! Viime videosta ei ole pari päivää, mutta niin kuin mä siinä sanoinkin, että mä tuun todennäköisesti tekemään videon, kun päästään kotiin. Ja nyt me ollaan kotona. Poika on tuossa vieressä. Siitä kuuluu rapinaa ja meteliä ja luultavasti hän haluaa syliin tämän videon aikana. Hän haluaa syliin nyt, mutta katsotaan, jos me sinnitellään vielä hetki. Tosiaan, tällä videolla ei ole tullut sen isompaa aihe, mutta kun mä höpöttelen vähän, että mitä me sitten loppupelissä tehtiin. Ja no. Me tosiaan oltiin 5 päivää. Hävettävää, että mun laskupää ei toimi. Noin 5 päivää. 5-6 päivää jossain muualla kuin kotona. Jossain muualla kuin kotona. Okei, eli me oltiin hänen isän äidillä Ruotsissa. Eli me lähdettiin torstai-aamulla Amorellalla. Ja no, siinä laivan matkan aikana sai huomata, että perheellisille, joilla on vauva, ei ole kauheasti suunniteltu mitään ohjelmaa. Siinä oikeasti ehti tulla tylsä. Ainut mitä me voitiin periaatteessa tehdä oli se, että me ravattiin bingoissa vanhusten kanssa. No ei siinä mitään, mä voitin paketin pätkistä, joten vaivan arvoista. Mutta siinä ehti tulla tylsää. Joo, kyllähän me nyt me syötiin hyvin ja me käytiin syömässä ainakin näin isot hampurilaiset yhdessä ravintolassa ja oli hyvää. Laivamatkan aikana me käytiin just pelaamassa sitä bingoa ja pyörittiin pitkin laivaa, tutkittiin, shoppailtiin. Okei, mä en niin kauheasti shoppailu Mastin kokista. Mut eipä paljon mitään muuta. Mutta paras juttu sen koko laivareissun, tai itse asiassa melkein paras juttu koko reissun aikana oli se, kun viimeisen tunnin aikana mä päätin mennä laittamaan euro 50 pelikoneeseen. Ja mä pelaan tosi harvoin pelikoneita. Mutta sen kerran nyt kun mä menin pelaamaan, mä voitin muutaman kierroksen jälkeen 200 euroa. Miettikää, 200 euroa. Ihan hillittömän iso raha. Mä en oo ikinä voittanut niin iso summaa. En mä ensin itekään sitä tajunnut. Alkoi vaan kuulua kilinä ja mä olin ihan, että mitä helvettiä tässä tapahtuu. Ja sitten sitä kolikoja alkoi vaan tulemaan ja mä en voinut uskoa sitä. Mutta iso summa mulle, kiitos. Onnetar. Mä oon vähän sain lisää matkarahaa, joten ei haitannut mua ollenkaan. Okei, eli me jätin Tukholmassa sitten pois. Hänen mummi, eli hänen isänäiti, ja isä oli siis kans mukana, niin tuli hakemaan meitä satamasta. Ja siitä me ajettiin muutaman 10 kilometrin päähän johonkin kaupunkiin, minkä nimi on Södertälje. Mä en osaa lausua ruotsia ollenkaan, mutta jotain sinne päin. Me vietettiin siellä siis useimmat päivät ja se oli ihan kivaa. Me käytiin moikkaamassa lapseni isän kavereita, jotka ei ole vielä nähnyt poikaa ja muutenkin syötiin hyvin, kuin mahtavaa oli kerrankin olla jonkun ylläpidettävänä. Kaikki muut teki kaikki ruuat ja siivos ja hoiti kaikki mun puolesta ja se oli ihanaa. Se oli aivan mahtavaa, koska nyt kun mä oon yksin ton pojan kanssa, niin harvemmin saa noin hyvää palvelua. Tai siis hyvää palvelua. Harvemmin saa jotain ilman, että joutuu sitä itse tekemään, joten se oli ihanaa. Muutaman kerran joku yritti mulle tulla jotain puhumaan, mutta kun mun ruotsin kieli rajoittuu siihen, mä sanoin ja heter Noora ja siinä se sitten olikin. Ja no, mä oon lähinnä sellainen, että joku tulee puhumaan mulle ruotsia, mä käännyn ympäri ja juoksen kiljuen karkuun. No en ihan, mun ei paljon puutu. Me käytiin semmosessa suht kivan kokoisessa kauppakeskuksessa. Ne, kenen kanssa me siellä oltiin, sanoi, että se on pieni kauppakeskus, mutta mä voin vaan sanoa, että se oli isompi kuin tässä lähellä olevat Skanssi ja Mylly yhteensä. Ja mä olisin eksynyt sinne alta aika yksikön, jos mun olisi pitänyt mennä siellä omin nokkinen. Joten, no, oli kivaa, mut hassusti mulla iski ihan jäätävä pihiys siinä vaiheessa, kun mä tajusin, että mulla on paljon rahaa ja mahdollisuus ostaa kaikkea, mut sit mä rupesin miettimään, mihin järkevää mä voisin sitä rahaa käyttää, enkä mä sit ostanut kauheasti mitään. Enkä aio siis sen enempää nyt esitellä mun ostoksia, mutta sen verran sanon, että ostin New Yorkerista yhden paidan, farkut, älä ota sitä johtoa,
Ja sitten lapselle 2 hattua, mitkä mä haluan teille näyttää. Ja hatut tulee tässä näin. Tadaa! Okei, mä voin sanoa, että mä en suosittele ketään ostamaan tällaisia hattuja vauvalle. Ne ei oikeasti tee niillä yhtään mitään, mutta me ostettiin tääkin lähinnä sen takia, koska meillä on puolivuotiskuvaus ensi sunnuntaina ja se on kiva kuvausrekvisiitta. Meillä on tähän sopiva asu. Ketä siellä on? Joo. Ja toinen hattu, tämän näköinen. Joo, ja tähänkin on totta kai sopiva asukokonaisuus. Me saadaan varmasti tosi kivoja puolivuotiskuvia. Mitä? Enkä mä sit paljon mitään muuta ostanut. Mä voin vannoa oikeasti, että mä lihosin varmaan 10 kilon ton matkan aikana. Mä söin pizzaa ja kaikkea hyvää. Ja suurin ihastuksen kohde ikinä oli varmaan ruotsalaiset nakit. Mä en ymmärrä, miten mä voin rakastua niihin niin palavasti, mutta mä voin vannoa, että on loppuelämän kestävä rakkaussuhde. Ei niin kamalasti, en mä sit oikeasti ostanut hirveästi mitään muuta. Mä satsasin tosi paljon sit tuliaisiin. Ja tosiaan, me oltiin siellä muutama päivä, pyörittiin siellä ympäristössä, käytiin kävelyllä ja muutakin tällaista, mitä tehtäisiin ihan yhtä lailla kotonakin. Ja kaikista parasta oli se, että oli niin paljon apukäsiä ja sain välillä jonkun muun pitämään tätä lasta ja sain olla hetken rauhassa. Takaspäin me tosiaan tultiin sieltä Tukholmasta aamulaivalla Viking Reissillä ja se on mulle ihan uusi laiva sille, että mä en ole siinä ikinä ollut. Se oli tosi hieno, ihan eri tavalla sisustettu kuin kaikki muut laivat, jotka on totta kai ihan ikäloppui siihen verrattuna. Sielläkin mä söin paljon, se buffetti, jälkiruoat, ihanaa. Sielläkin me ravattiin kaiken maailman bingot läpi ja muut tällaiset vanhusten jutut ja no, sit mä ostin tuliaisia. Ostin mun koko äidin perheelle jokaiselle henkilölle noin 15 euron arvoiset tuliaiset, eli se oli semmonen 100 euron paukku, mutta oli kiva kerrankin ostaa tuliaisia jollekin oikeesti, koska mulla on harvemmin varaa ostaa niin paljon tuliaisia. Mut nyt mulla sattuneesta syystä oli. Ja totta kai mä syötin niihin pelikoneisiin ihan älyttömiä summia, koska mä ajattelin, että musta on tullut Onnettaren uusin suosikki ja nyt mä tuun voittamaan miljoonia lotossa ja sitä rataa. En voittanut. Kaiken kaikkiaan tosi kiva reissu, mutta reissussa kuitenkin parasta oli se, kun sai tulla takaisin kotiin. Koska koti on aina koti ja toisten nurkissa pyöriminen ei ole kivaa, varsinkin pienen vauvan kanssa. Se on yllättävän rankkaa, koska hommat ei toimi silloin samalla tavalla kuin kotona. Joten parasta koko reissussa on se, että me ollaan kotona. Tadaa! Ja no, me ollaan tammikuussa menossa uudestaan. Katsotaan miten se menee sit, kun hän on muutaman kuukauden vanhempi. Mutta me mennään syömään iltapuuro. Ja peukku ylös, peukku alas, tilatkaa mun kanava. Ihan mitä vaan, laittakaa kommenttia. Joten ei mitään muuta kuin ensi videoon. Kuka siellä on? Kuka siellä on?